jos mä feilaan tän hypyn, mä poistan mun YouTube-kanavan. Okei? No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa pelataan semmoista peliä nimeltä Fortnite. Ootte varmaan joskus kuullut, se on semmonen niinku Minecraft osa 2, jos jotenkin pitäisi kuvailla. Okei, let's go! En mä muuten kuule mitään, pitää laittaa tää kuuloke pois korvilta. Tänään olisi tarkoitus pelata semmoista itse tehtyä kenttää nimeltä Scissords Death Run, taitaa olla sen nimi. Koska tämmönen pelitubettaja nimeltä Scissords, mitä se koskaan sanotaankaan, teki tämmösen Fortnite-haasteen, joka on siis tämmönen rata, mikä sun pitää läpäistää, joka on todella vaikea. Sanoin mä nyt tarpeeksi usein todella, toivottavasti. No joo, mä en tiedä, ootteko te kuullut tästä, mutta tää on kuitenkin aika cool. Pitää mennä tänne Creative Modeen, painetaan tosta, että matsi lähtee käyntiin, minkä takia mulla on tämmönen sammakkoasu päällä, en tiedä. Jos te haluatte itse päästä kokeilemaan tämmöstä rataa, niin teidän pitää mennä jonnekin täällä. Okei, tämmösen kohdalle, missä pystyy valita tämmösen Island Codin, painetaan E-tä pohjassa, ja sitten tähän koodiin pitää laittaa 0940-9970-7913. Select Island, ja sitten tähän pitäisi latautua se Face Scissors-rata. Hetkonen, mä pelaan nyt tietokoneella, niin mitäs tässä oikein däbää? No ei ainakaan tosta. Hei, nyt löyty! Dab, noin. No niin, nyt laskeudutaan ja niin kuin näette, tää tubettaja ilmeisesti itse tai kaverin kanssa on rakentanut tämmösen erittäin pitkän radan, joka on vaikea läpäistä, se on vähän niinku tän idea. Tähän aukkoon kun tippuu, niin homma lähtee käyntiin. No, osu nyt, yes. Okei, eli siis taso 1, tämmönen rata. Piikkejä löytyy ihan loputtomasti. Tarkoitus on hyppiä näitä alustoja pitkin. Noni, sä pystyt siihen. Oikeesti mä oon kerran läpässyt tän ensimmäisen osuuden, koska mä halusin tietää, että pääsenkö mä edes sitä läpi. Ja niinku näkyy, tää on aika vaikee. Hei, muuten tehdään semmonen punnerushaaste tähän näin, että joka kuolemasta mun pitää tehdä yksi punnerus. Ai että, legendaarinen punnerushaaste. Hyvät ajat. No ei kyllä ollu. Tässä kohtaa pitää mennä ihan tohon laitaan, että se ehtii spurttaa. Noni, vitsi mä oon taitava. Kukaan ei oo päässyt näin pitkälle tokalla yritykse! Mä pääsin sen päälle jo, mutta mä tipuin sitten uudestaan. No, aina voi koittaa uudestaan. Okei, tässä vaiheessa mun pitää tehdä siis yksi punnerus. Mä punneran sitten lopussa, koska en mä nyt viitti tässä joka välissä punnerta. Kyllä tääkin peli on mennyt aika paljon eteenpäin, kun tässä pystyy rakentamaan tämmösiä omia kenttiäkin itse ja jakaa niitä netissä. Noni, sitten ihan laitaan. Okei, toi hakkaaminen ei taida auttaa yhtään. Tosiaan tässä mapissa on myös semmonen haaste käynnissä, että kuka tän läpäisee nopeiten, saa $1000 ja sitten jotain merchejä. Oi. Jotenkin musta kuitenkin tuntuu, että se ei tule olemaan minä. Vitsit! Yes, noni. Loppu on easy vai mitä, Roni? Vai mit? Meinas mennä yli. Ja viimeinen hyppy. Yes, mä pääsin eteenpäin. Hetkonen, voinkohan mä vaan hakkaa itteni läpi suoraan maaliin? Okei, ei onnistunut. Joo, tässä kohtaa jäätyy ja sit pitää hyppiä noita laattoja pitkin, juuri noin, ei noin. Tätä kohtaa mä en ole vielä kertaakaan päässyt läpi, mutta mä vähän sain selville, että mitä tää nyt ottaa jonkun gliderin yhtäkkiä esille? Focus. Hyppy. Ja hyppäsin joku 3 sekuntia liian ajoissa. Mä en nyt viimeisellä 5 yrityksellä oo päässyt ensimmäiseen. Jatkuuks tää vielä? Please. Ui vitsit. Älä oo tos. Mitä? No. Tässä on edelleen tää... toi jääkalikka. Mä luulin, että tossa pääsee checkpointille. Oh my god. Okei, tää on 10 kertaa vaikeampi kuin mitä mä oletin. Hyppy! Yes. Ja tää jää niinku pysyy edelleen. Paitsi se menee jossain vaiheessa rikki. Pitääköhän mun tossa vaiheessa antaa sen jää rikkoutua vai ei?
Mä nyt en ole aivan varma siitä. No niin, älä nyt ainakaan taaksepäin enää lähe. Au. No niin, nyt mä annoin tämän mennä rikki. Katsotaan miten tää menee ilman jäätä. Eihän mä pysty hyppään noin pitkälle. Korjaus, näin mä voinkin. Noin. Pystynkö mä edes hyppään noin korkealle? Näin mä. Ui vitsi, musta tulee kyllä ammattilais Fortnite parkouraaja. Mikä tää on? Mitä mun pitää tehdä? Pitääkö mun laskeutua ton päälle? Okei, tästä kuulkaas tuli pitkä video. Älä juokse täysiä. No niin, sit tää taas menee. Sitten taas ollaan täällä näin. Miksi mä en juossut täysin? Miksi mä en sprintannu? Edelleen, kuka on läpässyt tämän tason jossain 3 minuutissa? Tai siis koko radan. Ei tätä kohtaa, vaan koko hommelin. Vitsit! Anteeksi, että huusin. Pahoittelut. Noin. Miten mä laskeudun ton päälle? Mun pitää hyppää niinku näin päin. Sitten niinku... Mä olin noin 15 metriä ohi siitä. Miten? Joku voi ton muka osaa. Ei, älä juokse lujaa. Noniin. Why are you so dumb, Roni? I don't know. Hitaasti, mutta varmasti. Eka hyppy meni pieleen. Voi jukrampujut. Okei, nyt alkaa mennä sille puolelle, että tässä alkaa oikeasti sekoa. Tää video ei lopu ennen kuin mä pääsen tämän tason läpi. Toivottavasti teillä on mitään kiireitä tänään, nimittäin tässä voi kestää. Tää on vähän vaikeampi hyppy, koska ei näe jalkoja. Paitsi että jos kattoo jalkoihin! Jos jollain löytyy yhteystietoja niihin Fortnite-valmentajiin, niin mielellään otetaan palveluita vastaan. When you have to say you are fine, but you are not really fine, but you have to just... No niin, kato, ollaan pitkästä aikaa täällä näin. Eli siis tässä pitää hypätä ihan tohon kulmaan, niin sit se lentää tohon. Viime kerralla mä hyppäsin niinku jos tolleen. Mähän lennän 10 metriä yli tossa. Ja kädet on aivan hikimärät taas. Vitsit! Miksi mä en enää onnistu tota? Mikä siinä on? Mun pitää hypätä aivan niinku viimeisellä sekuntilla ja 3. kerta putkee tossa kohtaa. Kuulkaas, tässä vaiheessa mä laitan kameran kiinni ja sit kun mä pääsen siihen viimeiseen kohtaan, niin mä kuvaan taas, koska tässä ei oo enää mitään järkeä muuten. No niin, erittäin pitkän taistelun jälkeen, noin 1,5 tuntia myöhemmin, taas kerran ollaan tässä kohtaa. Ja ymmärtääkseni siis mun pitää hyppää tohon ja painaa taaksepäin, että se vauhti hidastuu ilmassa. Okei, no niin. Mennään vaikka näin päin. Hidastu. Ei saa hidastaa liikaa, oot sä tosissas. No, mä kävelen tästä maaliin. Noin, tosta noin. Ja taas. No niin, sitten tosta tonne ja tonne. Pana. Mä tein sen! Yes! Entä sitten? Pitääks tässä vielä hyppää 2 kertaa? Et oo tosissas. Tää on just se kohta, kun mä feilaan. Okei, ihan tonne laitaan, mutta ei liikaa laitaan. Joo, sitten. Roni, sä pystyt tähän. Vitsit! Ei! Mä en edes hypänny! Come on! Noni. Come on. Täällä ole vielä. Vitsi, mä luulin, että mä osuin päällä tohon. Nyt, Roni. Jos mä feilaan tän hypyn, mä poistan mun YouTube-kanavan. Okei? Okay. Vitsi! Okei, okay. Ei sittenkään ollut vitsi. Mä tein sen! Yes! Mä en muista, milloin mä oon ollut näin onnellinen ja samaan aikaan niin vihanen. Siis mä oon pelannut tätä rataa 1 tunti 40 minuuttia. Ja mä pääsin just 2 tason läpi.
Herranjestas. Level 3, checkpoint. Oi että. No katsotaan vielä, minkälainen tää kolmoskenttä oikein on. Okei, tässä pitää ensin hypätä tonne noin. No niin, saman tien päästään ekalla yrityksellä tää läpi. Ei vitsi, nää hypyt on kaikista vaikeampi. Niin kuin näette. Mut ei se mitään, mä oon jo kolmoslevelissä, niin ei se oo niin paha juttu. Tää on vähän kuin pelaisi sitä normaalia Fortnitea. Jatkuvasti kuolee, eikä saa yhtään tappoa. Story of my life! What? Mä näin YouTubesta, että joku teki niinku näin. Sit väisti ton, ja sit meni tästä. Oh my god, toi oli siisti! Mä tein sen! Sit täs pitää jotenkin kimmotella itteensä ja lentää jompaa kumpaan noista. Musta tuntuu, että nyt ollaan vähän niinku niin sanotusti jumissa. No mutta kuulkaas katsojat, eiköhän tää video ole tässä näin. Painakaa tykkää sitä, jos haluatte, että mä teen toisen videon, missä mä jatkan tätä sarjaa, tai siis tätä rataa. Eli toisin sanoen, älkää please tykätkö. Ei ku, noin ei pitänyt sanoa, kun on tubettaja. Voi vitsi, nyt meni väärinpäin. Ai niin, mä lupasin, että mä teen vielä ne punnerrukset. No okei, nyt lähtee 2000 punnerusta putkeen. Laitetaan lopputekstit pyörimään ja mä teen siinä samalla ne punnerrukset. Moi moi! Noni. 10. Enää 999. Ja 2000. Huhhuh, jaa. Ne, jotka sanoo, että mä en punnertanut, on huijareita. Okei? Okay?